GTA 6 tulee ihan oikeasti tänä vuonna. Peli myy varmasti 10 miljoonia kopioita, mutta paljonko se oikeasti tekee sit rahaa sen omistavalle yhtiölle eli Take-Twolle? Me tiedetään, että pelin perusversio maksaa keskimäärin $75, vähän riippuen maasta ja valuutasta. Satasen maksava premium-versio sit vielä kohottaa tuota keskiarvoa, toisaalta osassa maista hinta sisältää alvin ja se ei tuloudu yhtiölle. Mutta käytetään tätä $75 kuitenkin työlukuna. Pelin on ennakoitu myyvän 35-50 miljoonaa kopiota ekan vuoden aikana, vaikka hurjimmat arviot on yli 60 miljoonaa. Mutta jos kuvitellaan pelin myyvän ainakin 40 miljoonaa kopiota ekana vuonna, joka biittaa GTA 5 33 miljoonan vastaavan myynnin, niin se tarkoittaisi yhteensä $3 miljardin myyntiä. Mutta tässä unohtuu yksi tärkeä juttu. Kun peliä ostetaan Steamista tai Pleikkari Online Storesta, niin tää alusta kerää noin 30% komission. Ja sit jos peli ostetaan jostain fyysisistä pisteistä kuten GameStopista, niin komissio on tätäkin suurempi. Toisaalta Rockstarin eli GTAn kehittäjästudion omassa palvelussa tehdyt ostot ei luonnollisesti sisällä komissiota. Voidaan karkeasti siis sanoa, että 30% tuosta 3 miljardista katoo komissioihin ja yhdestä pelistä jää käteen $52. No tästä pitää sitten vielä vähentää satunnaisia kuluja esimerkiksi maksuvälitykseen liittyen, mitä luottokorttiyhtiöt perii, royaltit biiseistä, mitä pelissä käytetään ja muu sälä vaikka fyysisten pelien kotelointiin liittyen. Nämä on kuitenkin pieniä eriä ja voidaan pyöristää, että lopulta yhtiölle jää noin $50 per peli myyntiin liittyvien kulujen jälkeen. Eli yhteensä ekan vuoden 40 miljoonan kappaleen pelimyynnistä noin $2 miljardia jäisi itse yhtiölle. Kun huomioidaan, että GTA 6 kehitys- ja markkinointipudun... oli beatboxaustauko. Kun huomioidaan, että GTA 6 kehitys- ja markkinointipudun spekuloidaan olleen jopa 1,5 miljardia, niin tää katettaisiin jo ekana vuonna ja tuottokin jäisi 500 milliä. Joskin juoksevia kuluja pelin ylläpidosta syntyy jatkossakin, mihin osa tuotoista menee. Mutta tietysti peli tulee myymään vielä ekan vuoden jälkeenkin. Esimerkiksi GTA 5 on myynyt 13 vuodessa yli 200 miljoonaa kopioa, joten samalla rytmillä kutonen myy sit melkein 300 miljoonaa kopiota. Lisäksi tässä ei ole huomioitu pelin sisällä tapahtuvia mikromaksuja. Peli siis lypsää yhtiölle kassavirtaa pitkän aikaa, vaikka tuotot painottuukin ekalle vuodelle. Tässä laskelmassa on kans vedetty niin paljon mutkia suoriksi, että tää kelpaa lähinnä pallokentän hahmottamiseen. Voi olla, että peli myykin 30 miljoonaa tai 50 miljoonaa kopiota. Mutta tällaiset hahmotelmat on silti hyvä checkpoint, kun miettii, miten pelibisnes toimii ja minkälainen sijoituskohde 40 miljardin arvoinen Take-Two on. Hinnassa on sisässä paljon odotuksia pelien, erityisesti GTA 6 menestyksestä.